Terve! Tällä kanavalla joka tiistai vastauksia asuntosijoittajien askarruttaviin kysymyksiin. Tän tiistain kysymyksenä on, miten toimia, kun ostaa sijoitusasunnon vuokrattuna. Käydään ensin alkuun yleisiä perusteita ja sitten loppuun kerron, minkä takia sijoitusasunnon ostaminen vuokralaisineen sisältää paljon enemmän mahdollisuuksia kuin uhka. Sijoitusasunnon ostaminen vuokralaisineen niin ei poikkea tavallisen sijoitusasunnon ostamisesta muuten kuin, että markkinaan taloyhtiön ja asunnon lisäksi niin kartoitettavaksi tulee vuokralainen ja vuokrasopimus. Jos ostaa sijoitusasunnon vuokrattuna, olemassa oleva vuokrasopimus siirtyy kaupan mukana uudelle omistajalle. Eikä uudella omistajalla eli uudella vuokranantajalla ole oikeutta eikä velvollisuutta tehdä uutta vuokrasopimusta. Vuokrasopimukseen ei voi vuokranantaja yksipuolisesti tehdä muutoksia, vaan kaikki muutokset pitää tehdä yhdessä sopien neuvottelemalla vuokralaisen kanssa. Kun kaupan teossa ollaan vaiheessa, jossa ostaja lähtee tosissaan tekemään tarjousta, niin myyjä voi siinä vaiheessa antaa ostajalle kopion vuokrasopimuksesta sillä tavalla, että vuokralaisen henkilötiedot on piilotettu ja sen lisäksi myyjä voi omalta tiliotteeltaan muut suoritukset peittämällä ja vuokralaisen nimen peittämällä niin osoittaa, että vuokrasopimuksen mukainen vuokra sovittuna päivänä on joka kuukausi ilmestynyt sinne myyvän osapuolen tilille. Eli tällä tavalla ostava osapuoli pystyy varmistumaan vuokralaisen maksukyvystä. Ja mitä pitempi moitteeton vuokranmaksuhistoria vuokralaisella on, niin sitä houkuttelevampi se tietysti on ostavan osapuolen kannalta. Myyjällä on myös vuokralaisen henkilötiedot käytössä, eli hän voi ottaa tuoreet luottotiedot ja nekin näyttää ostajakandidaatille henkilötiedot peitettynä. Eli tällä tavalla ostava osapuoli voi varmistua normaaleista rutiineista, jotka hän muutenkin tekisi asuntoon vuokratessaan ja vuokralaisvalinnan yhteydessä. Ihan normaali rutiinitoimenpiteitä tällaisen kaupan yhteydessä on, että kauppakirjaan merkitään vastikkeiden maksuvastuun siirtymisen lisäksi se, että milloin vuokratulo siirtyy uudelle omistajalle. Vuokrasopimukseen tehdään siirtomerkintä, että vuokranantaja on vaihtunut ja vakuus siirretään vanhalta vuokranantajalle uudelle vuokranantajalle. Sen lisäksi vuokralaiselle myyvä osapuoli ilmoittaa ensin, että asunnon omistaja on vaihtunut ja ostanut osapuoli ilmoittaa, että vuokranantajan nimi, yhteystiedot ja pankkitili on muuttunut. Koska vuokrasopimus siirtyy asunnon kaupan mukana uudelle vuokranantajalle, silloin ei tehdä mitään muutoksia, mitään yksipuolisia muutoksia ei voi tehdä vuokrasopimukseen vuokranantajan toimesta, vaan kaikki muutokset pitää yhdessä sopia ja neuvotella vuokralaisen kanssa. Nämä oli tämmöisiä käytännön kylmiä faktoja, mutta yleisesti suosittelen, että jos vaan mahdollista on ostajakandidaatin päästä neuvottelemaan ja tapaamaan vuokralaisia, niin aina parempi. Ja mikäli se ei jostain syystä ole mahdollista, niin sitten heti kaupan toteutumisen jälkeen kannattaa käydä tapaamassa vuokralaisia ja haastatella niitä ja kuunnella, minkälaisia haluja ja tarpeita niillä on asunnon suhteen ja kuinka tyytyväisiä he ovat ja kuinka pitkälle he on ajatellut jatkaa siinä asunnossa vuokraamista. Eli heti kannattaa lähteä luomaan sellainen positiivinen, hyvä suhde vuokralaiseen. Tässä vaiheessa, kun ollaan tekemässä asuntosijoituskauppaa, niin numeroilla on merkittävä osuus kaupan syntymisessä. Ja tällöin ostavan osapuolen tulee tarkistaa, että mikä on nykyinen vuokrataso verrattuna käypään markkinavuokraan. Ja mikäli vuokran korotuksia on jätetty tekemättä tai vuokra on muuten vaan alle markkinahinnan, niin silloin se on sellainen potentiaali, joka kuuluu ostajalle, eli siitä myyjän laiskuudesta tai huolimattomuudesta, niin myyjä ei voi pyytää hyvitystä eikä siitä kannata maksaa hyvitystä. Mikäli ostajakandidaatti huomaa vuokrasopimuksen tarkistuksen yhteydessä, että sopimuksen mukaisia vuokrankorotuksia on jätetty tekemättä, niin silloin ainakin teoriassa niin uudella vuokranantajalla on mahdollisuus tehdä näitä korotuksia takautuvasti. Eli tällä tavalla hän saa korotettua vuokran sopimusta vastaavalle tasolle. Mikäli uusi omistaja haluaa korottaa vuokraa muulla kuin sopimuksessa sovitulla tavalla, niin silloin ainoa keino siihen on, että se
tehdään neuvottelemalla ja tällaisen neuvotteluun pitää antaa vuokralaiselle vähintään 6 kuukautta aikaa varautua. Tällaisten korotusten tulisi kuitenkin olla kohtuullisia ja olla korkeintaan käypää markkinavuokraa vastaavia. Mikäli vuokra on jäänyt todella paljon alle markkinavuokran ja siinä olisi 10% korotuspotentiaali, silloin tulisi kuitenkin muistaa, että vuodessa korotukset ei saa ylittää 15%, ellei taloyhtiössä ja asunnossa ole tehty merkittäviä tason parannusremontteja. Mikäli tämmöisen neuvottelun seurauksena molemmat osapuolet pääsee tyydyttävään tulokseen vuokran korotuksesta, niin silloin kannattaa tehdä siitä uusi kirjallinen sopimus ja samalla sopia ehdot, miten vuokraa jatkossa korotetaan. Mikäli neuvottelut vuokran korotuksesta ei tuota tulosta, niin silloin vuokranantajalla on lain mukainen oikeus jopa irtisanoa toistaiseksi voimassa oleva vuokrasopimus. Silloin irtisanomisilmoituksen yhteyteen on hyvä merkitä vielä erikseen se vuokra, millä irtisanomisilmoitus peruuntuisi ja vuokraa sopimusta ja vuokrasuhdetta voitaisiin jatkaa. No, tällaisen asunnon ostaminen vuokralaisineen niin sisältää paljon enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia. Ensimmäinen plussa on tietysti se, että koska asunnossa on vuokralainen, niin siihen ei tarvitse käyttää yhtään resursseja eikä rahaa asunnon vuokraustoimintaan tai sen remontointiin, vaan heti kaupan teon jälkeen niin vuokratulo alkaa rullaamaan ilman ylimääräisiä kustannuksia. Mikäli vuokralaisen kanssa on tapaamisessa sovittu, että vuokralainen haluaisi asuntoon parannuksia ja vuokranantaja olisi suostuvainen niitä tekemään, niin silloin verotuksessa oleva ehto, että asunto on vuokraustoiminnan käytössä, niin täyttyy heti ensimmäisestä minuutista lähtien, koska asunto ostetaan vuokralaisineen, niin silloin kaikki asumisen aikana tehtävät remontit, niin ne on heti välittömästi vuokratulosta vähennyskelpoisia. Mitä pidempiaikainen, hyvä, maksukykyinen vuokralainen ja mitä paremmin tehty vuokrasopimus, sitä suurempi lisäarvo sillä on kaupan yhteydessä. Aikaisemmin jo sanoin, niin korottamatta jäänyt vuokra on ostajan potentiaali, josta ei kannata myyjälle maksaa yhtään mitään. Eli se on myyjän oma häpeä, että hän on jostain syystä jättänyt vuokran korotukset väliin ja silloin myyjän ei tulisi siitä ylimääräistä kauppahintaa vaatia ostajalta. Kun myyjän osapuolena on toinen vuokranantaja ja asuntosijoittaja, niin silloin ainakin teoriassa puhekieli on yhteinen ja yhteisymmärrykseen pitäisi päästä helpommin. Ja viimeisenä plussana on se, että koska kysymyksessä on asunnon myynti vuokralaisineen, niin valtaosa omistusasunto-ostajista on poissa ja myös osa vuokranantajista vieroksuu asunnon ostamista vuokralaisineen, niin silloin kilpailu siitä asunnosta on huomattavasti pienempi kuin jos asunto ostettaisiin tyhjänä vapaalta markkinoilta. No niin, siinä oli tämän viikon video. Jos tykkäsit, tökkää peukkua, laita jakoon kavereille ja pistä kanava tilaukseen.